Vittu homoseksuaali pornomaker 69 vittu paska vittu pillu. On. CSK on paras ikinä. Mä oon kenny S:n ja Fallen. Mä oon 18 ja 15 ja 11 ja... Ja... Mennään tähän pikku rinkitalo juttu. No tää mikä täällä on? No vittu tyhmä, ei mennä siihen. Vittu, mä unohdin, että tää ei oo niinku Fortnite tää peli. No, Fortnite ei oo hyvä. No joo, 69. Onks mitään parempaa kuin seksiliikkeet? Onnisin sanomaan. Fuck you! Fuck you! Why did you kill me? No, please! Please! No! Why did you kill me? Tell me! Why? Arvaa mikä olisi niinku varmaan mun lempijuttu ikinä. Se, että mä pääsisin fanimatsiin. Vittu heppa nähään. Vittu homo meppa ne iskäs vittu reikää. On mä oon 06. Joten mä tullaan tonne. Joo, mä oon 06.